Ja jälleen kerran tässä olisi meidän uutiset. Jos tämän videon aikana kuuluu kissan mauntaa takaa, niin se johtuu siitä, että mä annoin näille yhdelle aktivointilelun ja heidän mielestään olisi kivempi saada nappulat ilman, että pitää aktivoitua. Joten saattaa kuulua mehän meteliä, kun ne ehkä löytää ton aktivointilelun ja tajuaa, että ai niin, tää on tää juttu. Mut joo, Marionille uusi tehtävä, joten lähdetäänpä katsomaan sitten sitä. Kerkesin pelin ladata ja täällä jo kuuluu niinku hirveätä meteliä, kun noi tajus ton lelun ja nyt ne piilottaa sitä jonnekin. Terve vaan teille kaikille ja tervetuloa uuden jakson pariin SSOta. Tällä viikolla tosiaan Mario sai uuden tehtävän, joten me mennään sitten katselemaan Tähtiä sen kanssa. Siis Jesus Christ! Tuntuu siltä, että ne yrittää niinku nappaa kiinni hampailla siitä ja heittelee. Mulla on siis noille kissoille tommonen aktivointipallo, josta kun pyörittää, niin sieltä tulee sitten noita... Oh my god. Pysy paikallas, poni! Sieltä tulee noita herkkupaloja, ja mä täytin sen justissa, kun he sai pyöriteltyä viimeisetkin sieltä pois. Siis mihin mä menossa? Baroness on ensimmäisenä listalla. Oh my god. Mut joo, siis saivat pallon, tajusivat niinku, siis mä hommasin sen pallon, se on tämmönen pieni story time. Mä hommasin sen pallon toissapäivänä. Silleen, että se tuli paketin mukana postissa. Ja täytin sen, annoin kissoille. Kissat eivät tajunneet, että mikähän vittu tämä on. Käännän selkäni, kävin tekemässä ruokaa, niinku leipiä tuolla keittiön puolella. Mä kuulen samalla sekunnilla, kun mä astun ulos olohuoneesta, niin mä kuulen semmosen semmosen niinku, että joku päätti heittää sit pallo helvettiin. Ja musta tuntuu, että se on toi isä, Kusti, joka sen heitti, koska sillä on paljon enemmän voimaa kuin tuolla pienellä. Ja kutsun sitä edelleen pieneksi, vaikka se täytti just vuoden. Kun mä tulin takaisin, niin mä en löytänyt sitä mistään sitä palloa. En mistään. Mä kuulin, että sitä pyöriteltiin, tai kun sitä oltiin pyöritelty, mutta mä en nähnyt sitä missään. Ja mulla on niinku tunne, että tästä tulee samanlainen keissi, koska sit se vaan ilmestyi se pallo yhtäkkiä mun niinku tuolin taakse. No niin, joo, Kustihan siellä on innostuneena. Mut niinku, mä en niinku ymmärrä, että kissojen taito kadottaa asiat 2 sekunnissa on aivan jäätävä. Ja mun asunto ei nyt niin iso oo kuitenkaan. Okei, no on se asunnoksi yksinäjänä nyt tälleen iso, koska se on 56 neliöä. En muista. Mut aika iso se loppuime kuitenkin on yksin eläväksi ihmiseksi. No, mutta 2 johan tää on, että ihan senkin puolesta. Mä aina vaan painaan joku täältä. Ihan samahan se on, mikä se painaa. Okei, mutta aloitaanpa sitten tämän alkuruljanssin jälkeen. How nice of you to stop by the observatory. Are you here for some stargazing? Kun tämähän niin just sillä, että tämän pitäisi olla ranskalainen, joten sen takia yritin, mutta koska mä en osaa ranskalaista aksenttia vetää, niin ihan sama. I hope you have been well. Me? I've been good. I've just been here at the observation as per usual. Oh, and getting into online shopping. I used to occasionally order parts to upgrade and repair my telescope, but I recently discovered an entire market for pre-owned and unique astronomy equipment. Who could have known? Kuka olisi voinut tietää, oli se oikea suomenkielinen lause. I've already ordered a lot of things here. I'm still waiting for a few packets though. Joo, siis vittu, minä silloin kun mä discoversin, että mä voin itse omalla rahallani aikuisena ihmisenä ottaa ja tilata asioita netistä. Niin tämä oli tämä, että I already ordered a lot of things. I'm still waiting for a few packages. Ja sitten few packages on silleen, mä sain pakettikoodin
tai ilmoituksen, että paketti on tullut, mutta mulla ei ole mitään hajua, mikähän paketti se on, ja sit se oli aina semmoinen joululahja yllätys. I actually managed to find a telescope I've been wanting to get forever, but, well... I ordered it weeks ago, but I'm beginning to suspect it might be lost in transit. Voi Mario. Siinä saattaa kestää puolikin vuotta. Älä ole noin. Varsinkin jos tilaat ulkomailta. Jos sä tilaat Jorvekin sisältä, niin it's fine. Mutta jos sä tilaat ulkomailta, sit saattaa kestää hetki. Classic posture. Niin klassista posturia. No joo. Ymmärrän tonkin, mutta most of the cases siinä vaan kestää jonkun vitun syyn takia. I can't order a new one either since I got it second hand. It's one of the kind. I really hope it shows up, so... Ring. Oh, someone's calling. Excuse me, Caitlin. I need to take this. Hello? Yes, hello. Is this Mario? Wait, this is him? Who am I speaking to? See, we got this package down here, addressed to your name. You should pick it up before it gets damaged or something. We're operating some pretty heavy machinery, so I can't promise it stays intact if it stays here for much longer. Okay. Thank you. Bye. Beep. He hung up. Now we know why the package never showed up here. It was delivered somewhere else. Weird. I could have sworn I wrote the correct address. He never said who he was, none. But he has the package. I trust that you will be able to figure out where it might be. And be able to bring it up here. Merci. Siis jos ei se antanut mulle... Jos ei se antanut mulle osoitetta, niin miten helvetissä mun pitäisi tietää, että missä se on. Mutta mä sanoisin, että down here, niin se tarkoittaa tätä vitun... tätä. Silleen joo, tänne kyllä kulkee niinku toi polku. Mut koska se sanoi myös sanat, että se voi ehkä joutua damage, niinku silleen niinku... Joo, täällä. Mäkin uskoisin näin. Koska siitä sanottiin myös, että se ehkä joutuu niinku ehkä rikkoutuneeksi, jos et käy hakea sitä pian. Onpa pieni paketti. Niin, mä ajattelin tätä työmaaluetta heti saman tien. Koska jos se olisi vaan ollut silleen... Se nyt vaan on täällä alhaalla, en jaksa tulla mäkeä ylös, niin sit se olisi ollut tuolla toisella puolella. Mutta mä arvasin, että ne tuo sen tähän näin. Koska ne tuo aina ne paketit tän luokseen, sitten tajuaa, että ai vitsi, tässä on tämmönen lifti, joka kyytiin ei voisi mennä tän paketinkaan. Myös minä, hevoseni ja paketin kanssa. You got it? Excellent. I really appreciate the help. Oh my god, ota se nyt. Should we have a look then? Hopefully it's all in one piece. No, dismountaan sitten. Vähän härä puoli, Caitlin. Onks pakko aina joka ikinen kerta? Okay. Well, that's a small one. Mä tekin aattelin, että se on toi, mikä ylhäällä on. Okei. Okay. Oh, it's perfect. And not so much as a scratch on it. Phew. I'm so glad to finally have it here. It's a magnificent piece of equipment. I could tell you a little bit about it if you like. Mun tekis mieli vallastaa mutta ok, kerrohan lisää. Its history is very exciting. I first heard about this telescope during my visit to Epona Observation many years ago. I was there on a sort of study visit, you see. I was lucky to do so before business there shut down to the public. There had
They had one of these telescopes there, and I got to try it out for myself. Oh, it's just amazing. Never have I been able to see the stars so clearly. Since then, I have been looking around the same model, but I was unsuccessful for the longest time. Up until a few weeks ago, like I mentioned, I found someone selling it second-hand. The wait for the delivery has been unbearable, but I'm very glad to finally have it here at the Silver Glade observation. Well, we'll have to wait until the sun sets it in order to see any stars with it, though. I can barely hold my excitement. Care to join me for a little evening snack in the observation cafe while we wait? Multa ei edes sitten kysytty, että yes or no, but Maria tells you more. Okay. More about the telescope while you wait. Okay. Thank you for giving me company, Caitlin. The sun has set now, so we'll finally be able to use the telescope. Would you like to try it? I'm sure you'll get the hang of it. Try to find the harp constellation. Oh, and don't worry if you don't know how to look. This is the one of the little tricks of this model. Try it. Try it. Okay. Joo. Mulla oli hetken aikaa, missä pelissä mä tein tätä aikaisemmin, mutta Hogwartsissahan mä tein tätä. Okay, that was nice. You found it? Good job. How was it using the new telescope? Very clever, isn't it? There is another constellation that I think you should try to find, a life warden. Give it a try. Eikö se tää oo? Noin. Life warden. Oho. Hetkonen. Mario, mitä tapahtuu? Huh? Did you see that too? The falling object? Just curious. It didn't look like anything I'd seen before. Do you think you could go investigate it? I suppose it is very late and dark though. You will probably have more luck locating it when the sun rises. You can stay up here if you like, but and we can get it first thing in the morning. Tell me, what do you think it could have been? Okei. Se on meteoriitin palanen. Mut kiitos, että vaihdoit takaisin päivään, kun on päivä. Mä olisin tykännyt tehdä tätä yöllä, koska sit se olisi vaan ollut silleen, että tässä on sulle päivä. The sun is up, you should have an easier time finding it now. I think it landed somewhere in the Everwind fields. Could you go and have a look and bring it back to me? Olisinpä tänne löytänyt ilman tätäkin apua. Sen verran tullut kuitenkin pyörittyä täällä. Merci, Caitlin. Now, what could this be? It doesn't look like a regular old meteorite, does it? Such a weird glow. Could it be dangerous? Probably not, right? But maybe I should put it down on the ground for a moment. Do you have any ideas for what this could be? I haven't got a faintest clue. Things like this are usually my expertise, but none. We may need to ask for Ask for some help to figure this out. Nick Stonecrow is still on his camp in Danville and Nunn. Could you bring the object we found to him and ask for his input? I'm sure he'll be able to get us some more answers. Merci.
I'll continue bordering it here in the meantime. Okay. Next on Crownin luokse siis. No niin, täällä ollaan. Caitlin, I'd love for you to visit camp. They're lovely. Actually, now that you're here, I have a bunch of reports that need to be sent. They began building up, so could you... Oh, you're here on other business? Your man is sun personal secretary, thank you very much. What did you say? You're here on behalf of Mario, a mysterious object? I see, I could try to identify it, sir. This fell for the sky, you said. Well then, it's a meteorite? Apologies, I could not help but overhear. I was totally not eavesdropping, of course, but it is a very small camp and you are speaking quite loudly. You said you found a meteorite? Professor Einstein, lovely for you to chime in. Yes, it's a meteorite. Caitlin and Mario found it while stargazing after it fell from the sky. And you know it's a meteorite how? It could be a meteor wrong. Oh my god. I'm actually 96.34% sure that you got there is not a meteorite. Could it be a normal either Earth rock for all we know? You haven't concluded any tests, have you? We were actually just about to. Right, Caitlin? Let's get to our test then. Okay. I was already planning to take a closer look, of course I was. Of course you were. We've got the hypothesis, but Professor Einstein so kindly pointed out, we should not leave it at that. There are many ways we could go about probably identify it. A flowchart maybe? Nää kissat sit taas riehuu täällä takana. Täällä kävelettekö? Unfortunately, the only one I've got at the camp is an unfinished one that will tell me if a food is a soup, sauce or smoothie, and not anything about weird glowing space rocks. I think we have to do some good old-fashioned tests, figure out all the curious attributes of this specimen, you know. I'll set up some equipment and tools and you just have to bring the stone and conduct the test. Why can't I do it? Oh, I'll be busy taking notes of the results and making all the calculations. I assume you don't want to do the calculations, yeah? No, I don't. Sounds good? Perfect. Just go ahead and start the tests. Soon this mysterious object will be mysterious no more. Okay. Siis herran tähden kaksikko. Pakko niinku juosta. Noin paljon. Hippaleikki päällä. Eikä nyt mulle jäi toi vasara käteen. Täällä on siis bugi meneillään, että jos sulla on mitään käsissä asioita, niin ne jää sun käteen sitten ikuiseksi ajoksi. Et kiva. Pitää lokata sit sisään ulos, kun ottaa kuvia. Weight, mass, density, hardness. Yes, I think we got it all. Let's see what this means then. The stone seems to have a quality of normal meteorite. The density, hardness and groove is in the surface as well. Take that, Einstein. But this still doesn't explain its peculiar color, and especially not the pink light it's giving off.
I'm afraid that these are all the answers I can provide, Caitlin. I wouldn't known where to begin it when it comes to the color. I'm fairly sure it's safe though, so no need to worry about handling it on the way back. I would report it as a new find to AAA, but then I need to actually explain what it is. Mysterious glowing meteorite doesn't really cut it, does it? You should take it back to Marion and explain the situation. It's a meteorite, but we weren't able to identify why it's glowing. I'll make sure to contact you too if I figure out something new. Hope to see you soon, Caitlin. You're back. I've not been able to sit still since you left. I'm too curious about what we found. What did Nick say? A meteorite? Oh yes, that's what I thought too. But what did he think about the glow? He had no clue. That's a shame. Oh, thanks. It doesn't remind me of something that happened in Silvergrade. It does remind me of something that happened in Silvergrade a while ago. No. Probably unrelated. Either way, I still want to thank you for taking the time to visit him. Not knowing exactly what we've got on our hands might be a bit of a shame, but it also makes this discovery more exciting. It means truly something new. I would send it to the Jorvik Museum, but I wouldn't know what to tell them. I can't exactly send a package with a glowing meteorite with no explanation, with no clues of what it is or what it does, and ask them to put it into storage. Maybe once they're done refurbishing, I'll be able to visit and have that discussion in person. I'm sure that that will happen any century now. Until then, I'll keep a close eye on the skies for anything similar. Maybe if this happens more than once, maybe we'll be able to find some sort of pattern. This mysterious pink energy has to have a reason, yes? But that is a conversation for another day. There's no use talking in circles about something we don't understand fully yet. How about we get back to some regular, relaxing stargazing? In all of chaos, I nearly forgot that I still wanted to show you one more constellation. Maybe it is not as exciting as a meteorite, but if you have nothing else to do, we could wait until nightfall together. This constellation was the one that I was most excited to show you. Okay, I guess. Night has fallen, so you should be able to see the stars better now. Take a look in the telescope again and try to find the mare. Okay. No. Mare. Wasn't it beautiful? Maybe you're wondering why this was the one I was eager to show you. You see, each person here on Jorvik is said to have closer connection to one of the constellation. It's not based on when you are born, but instead of what holds the most importance in your heart. The mare represents a deep devotion to horses and the strong bond you have with them. I figured it with you close blonde to dark glimmer, you would at least feel a particular connection to the mare. But maybe there's another constellation that you feel closer connection. Tell me what matters the most to you. Friendship. The sisters must close to you then. It is the consolation for those who treasure friendship. I hope you enjoy trying this new telescope and hearing about the constellations as much as I've enjoyed telling you about it all, Caitlin. Tänään suu ei toimi yhtään. Before you leave, I have something to give you. Ooh.
I want you to have this. It's a stargazing kit, you could say. It's been my go-to for years, but with this new and improvement telescope at the observation, I don't think I'll have much use for it. I'd much rather you have it. You could keep the mysterious of it too. I doubt the stargazing myself blind on. It will give me much clarity. And it does fit in quite well with the kit. Think of it as a little souvenir from our adventure, a gift from me. I don't usually have many visitors up here, so having someone to share my excitement with has been really great. I don't think people appreciate astronomy and stars the same way I do, but that's alright. It makes the time that someone does all more special. I believe the stars over your week still have many secrets they have yet to share with us, or things we don't understand yet. What we saw is just the beginning, I'm sure. Hope to see you soon, Caitlin. Maybe I can show you some more constellation next time. Adio now! Jei! Eli minkälainen kitti tää nyt niinku on? No se on kiva, kun joku kleikkaa nurmikkoa tai sitten jotakin puhaltaa noit lehtiä tuolla niinku koko helkkarivideoja. Hei, ne korjasi tän bugin, että tää niinku ratsastaja oh my god. Hide others, koska tää ei niinku muuten ei. Kun tuo. Taas on käyttävä kamera. Okei, mitäs meillä täällä on? Meillä on muutamia pulloja. Sitten meillä on tähtiä. Sitten meillä on se meteoriitti, kukkia. Mario, miksi meillä on kukkia täällä? Ja sitten meillä on tähtikartta. Okei. No toi itse asiassa sopii aika hyvin tohon, no joten mä tykkään myös tästä vasarastosta. Mut joo. Sellainen tällä kertaa. Myös niin Magical Horse Rotationissa tuli uusia hevosia. Eli Hemera and Antia tuli tonne Morlandin kämpille. Eli siellä on tosiaan tuolla Gary Goldtoothilla on sitten niinku uudet hevoset siellä. Ja ne on 900 starcoinsia ja ne lähtee 25.10. pois sitten. Ja sitten tulee taas uudet tilalle. Eli siihen asti voi käydä sitten Hemeraa ja Antiaa katsomassa. Ja sitten ensi viikolla meillä on muutama kettu, jotka aiheuttaa Jasperin farmilla vähän häiriköintiä. Joten me mennään auttaa Jasperia sitten ensi viikolla. Yes. En ole nyt aivan varma, että kuinka kauan tää kestää tää synttärihomma vielä. Okei, eli tää kestää vielä nyt 2 viikkoa tää synttärijuttu. Eli ton kettuhomman jälkeen, niin sit se on vielä viikon. Ja sitten sen jälkeen se lähtee. Eli vielä on 2 viikkoa aikaa tehdä noita synttärihommia. Eli synttärikisoja löytyy täältä. Ja tällä hetkellä nyt torstaina niin tää on tuolla Veilteelissä toi toinen synttärikisa näköjään. Ja sitten Moorissa on tää. Tämmöinen mä tajusin tän karttasysteemin, että sähän näet tästä, missä se kilpailu on, mikä minäkin päivänä. Niinku weird. Mut sun ei tarvitse käydä Morlandissa aina katsomassa sitä, että missä se on. Se on hyvä tälleen 3 viikon jälkeen sanoa, että mitähän se on tälleen. Mutta en mä tajunnut sitä ennen viime viikkoa. Mut joo. Eipä tässä kuulkaa sen enempää. Mä lähden tästä editoimaan, että sä saatte katsoa tän tässä. Et mä oon nyt tosiaan 2 tuntia ennemmin kuvannut tän. Koska en jaksanut eilen töiden jälkeen kuvata sit yhtään mitään. Plus Nevilet tuli tonne Genshiniin ja mä yritin saada sitä, mutta enpä saanut vielä. Joten joo, menin tsekkaamaan sitä uutta aluetta, kun en jaksanut kuvata. Mut joo, me nähdään tästä sitten ensi viikolla SSO-videoiden parissa ja
Eipä tässä muuta kuin, että se olisi sitten morjesta.